taikatuu, kevät on, karvat on, taikatuu. Terve taas, täällä on Mr. Horse, Jonas Frank Corpse Feet -yhtyeestä mennä juttelee. Noi Jonas, persialaiset keksi sälekaattimet. Miten Markku-nimiset miehet on vaikuttanut sun musiikkiin? Mitä Markku-nimiset? Ei mitenkään liittynyt mun biisin sovituttiin. Pakko myöntää. Ok. Kerro jotain viimeisimmästä unesta. No viimeksi kun muistan, uljas ritari nousi vasemmalla jalalla ylös. Erottista. Mitkä on bändin jätkien hevosnimet? Hevosnimet? Aha, okei, me ollaan 4 jäsentä, niin mikä olisi? Varmasti Bruno, Stefan, Lars ja Björn. Joo, Björn on hyvä tyyppi, se asuu mun naapurissa. Banaani vai omena, miksi? Banaani ehdottomasti. Sen kanssa voi leikkiä ja tehdä vaikka minkälaista kepposta ja syödä. Mä olen kuullut, että olette joskus esiintyneet vaatteet päällä. Pitääkö huhu paikkansa? Vaatteet päällä vai? Niin. Joo, kylläpä kerran. Kerran on tapahtunut näin, vaatteet päällä. No, tässä alkaa ihan tulla kuuma. Minullakin on. Lähtisitkö kanssani Fiftari-diskoon? Joo, kunhan löydetään toi Dr. Emmett Brown, että voidaan palaa tulevaisuuteen. Kuulin, että sä oot kokki. Mulla olisi tos 20 kiloa lohta auton takakontissa. Mitä? Ryhdytkö kanssani Kalanperkuusen keikkalavalla? Kalanperkuusen? No comments. Onko takas asiaan? Mitä laitat aamukahviin? Kaikki maailman kauheudet ja oma elämän synkkyydet ja paskaa. Joo. No niin, siinä oli Jonas Frank Corpse Feet -yhtyeestä. Menkää kattoo sen bändiä tonne Barluuseen, se on tuolla jossain vähän matkan päässä. Niin siellä on myös Mofongo ja Headphone Jacks 30. lokakuuta.